Hei taas, ja nyt on päivä 11. Ja päivä 11 on kohta pulkassa, mutta katsotaan mitä mä tein vielä päivä 11. Ja huomaat, että tuossa kohtaa tuossa on vesipalkki tuossa alhaalla. Kyllä, tuossa on vesipalkki ja tommonen lämpöjuttu, että jos mulla on kuuma, niin... Niin edelleen, siis... Tässä osassa on vielä se, mutta sieltä kohtaa mä hakkaan puuta vähän sen, koska mä oon menossa mainaamaan. Vihdoinkin mä menin mainaamaan, mutta se ei mennyt sekään hyvin. Mutta sitten tosiaan, jos on meikäläinen aikansa tuota saa tuota puuta hakattua. Sitten me lähdetään tosiaan takas kotiin ja kohta päivä 11 on pulkassa. Ja tähän väliin voisinkin kertoa teille vähän ennen voiceoveria tapahtuneesta accidentista ja vesipalkkiin kuuluu vähän, mutta... Eli meikäläinen oli saunassa. Joo, hyvin alkoi. Mä menin suihkuun normaalisti, mä olin ottaa pyyhettä. Mut sit mua alkoikin pyörryttää. Maailma pyöri ja kaikki äänet alkoi vaimenemaan mun päässä. Mä menin sohvalle, sit se vähän hellitti. Melkein pyörin. Olin liian pitkä siis saunassa. Ja siis se oli vähän pelottava tilanne, kun en oo ennen pyörtynyt ainakaan niinku... Ei kun me pienenä mahavataudis, mut se on niin kauan aikana juttu, että mä en muista sit ite mitään. Koska se oli niin pieni silloin. Mutta joka tapauksessa, tässä kohtaa mie mietin, että mitä mä tarvin luolassa, mutta tässä huomaatte, minkä mistäkin mä tein. Mä jätin noi puut tonne arkkuun ja lähdin mainaamaan noin. Niin kun... Sitten mie tajusin, että mun pitäis käydä vielä ylhäällä. Nukkumassa, jotta me voidaankin mennä päivään numero 12. Okei, mä menin tosiaan nyt päivä 12 sen. Vihdoinkin. Ja viimeinkin. Elikäs, sitten mä tosiaan taas tuossa arkulle jotakin hääräsin. Sitten mä menin tänne arkulle. Ja itse join vettä, mut huomasin, että mulla on toi pallo tuossa HP:n ja vesipalkin välissä tommosena palavan näköisenä. Se oikein näyttää, että se palaa. Sitten mä päätin, että mä juoksen ulos, että mun pitää nyt jotakin saada tehty. Mä juoksin ulos. Mä tiesin, sitten on alkoi tullut tommosia liekkejä tonne ympärille. Sitten mä juoksin äkkiä tonne veteen, jotta se voi se kautta, ei se autto. Mä mietin vaan, että eihän tää bioma vielä näin kuuma. Nyt sehän on paha asia, jos mä en pysty niin kun, tehdä mitään ilman, että mä tulee kuuma. No. Mä lähdin sitä kanssa tänne luolaan. Jee. Mä menin takas ylös. Oho, porkkana putosi joltakin tyypiltä. Vissiin näitä lampaat. Oho, se otti sen takas. No niin, sitten tässä nopeutetaan tosiaan, kun mie vähän mainasin ja tutkin karttaa. Ja mainasin. Ja siellä oli pelattava Skeleton, niin Creepy Scary Skeleton. Sitten mie mainasin. Sitten joo. Ei kai tässä mitään. Mie olin tänne luolaan ja... Tajusin, että mulla ei oo minkään mullesta pikkii. Mä en vielä tässä kohtaa silleen ajatellut sitä. Mä vaan katsoin, että minkälainen luola tuolla on. Okei, se näytti tolta. Ja mä päätin sitten, että... No jos meikäläinen nytten tosta hakkas noin raudat. No, tässä kohtaa mä tajusin mun virheeni. Eli mä olin nostanut puut. Noniin, me lähdettiin portaita takas ylöspäin. Miksi mietin tän tähän? En tiedä. No. Eli siis mähän oon editoinut tän kaikki biisit tuon tässä videossa, kun mä tätä voiceoverit. Mä editoin niinku koko videon ennen sitä, kun mä teen voiceoverin. Melkein koko videon. Niinku mun tapa tehdä videoita on just tämä. Mut sit mä tosiaan mennään näitä portaita ylös ja huomaat, että mulla taas tuli kuuma. Taas. Niinku koko ajan mulla on kuuma. Ja... Joo. Mä menin ulos. Jossa sataa. Okei. Ja sitten tässä oli tosiaan se, että mä mietin, että toivottavasti saada jotakin tehtyä. Ja sit mä join vähän vettä ja mietin, että eihän täällä ulkona voi olla. Et mitä järkeä. Et ulkona on sataa vettä ja mulla on kuuma. No, meikäläinen menis se taas pulikoimaan tuonne altaaseen.
Toi on taas neutralisoitu. Armorit kätin pois, jos tulee kuuma niiden kanssa. Okei, sitten minä tosiaan keräsin noita... Mitä noja? Noita Red Crane. Grape. En minä tiedä. Mutta tässä kohtaa minä tosiaan vielä farmasin noita grapei. Sanotaan niitä grapeiksi. Okei, eli mä tosiaan farmasin noita grapeja, otin niitä pois siitä ja... Mulla oli 3 siivet, mutta mietin mihin mä laitan ne. Mä päätin laittaa ne tohon. Sopi todellakin tohon tosi hyvin. Mä oli taas kuuma. Mutta mä en kai tehnyt asialle mitään. Mä vaan istutin noita tuonne tosiaan. Vähän minne sattuu. Mä oikeastaan noita istutin. Että... Niin, no joo. Tulipa tämmönen kiva hiljainen hetki tässä just äsken. Ja mikähän tuossa äsken tapahtui? En minä tiedä. Ei kun joo, tässä kohtaa mun peli... Mä otin pois sen nälkäpalkkiin noin, koska modit lagas niin paljon. Tuliko tässä välissä tuonne toi minimappi jopa? Vai jännä. Sitten mä päätin, että mä asetan mun kodille waypoint. Joo, päätin asettaa mun kodille waypointiin. Koti, hymynaama. Joo, toi on aika klassinen. Sitten tosiaan me mentiin tekemään mitään. Aa, katsottiin, tässä on tiettyttu. Okei. Elikkäs. Me söin, katoin uudelleen tuota tiettyttu. Jos meni sataseen, niin olisi aika nice. No en saanut toista kakkosydäntä kuitenkaan. Mutta sitten menen tosiaan ulos. Jossa sataa vieläkin, koska päivä ei ole vaihtunut. Sitten me tosiaan vähän noita vehnää oli tossa jo parempaa vehnää. Olisi eikö voinut odottaa, että ne kaikki kasvaa. Niin kuin nyt näin jälkeenpäin mietittynä, mutta... Minä tosta otin tosiaan tota vehnää ja... Kyllä. Oh, minä hyppäsin ja tein taas farmerin pahimman asian, mitä farmeri voi tehdä. No, oh no. Mutta ei hätää, tilanne korjattu. Okei, eli sitten minun mielestä täällä on näitä tosiaan. Nämäkin voisi odottaa loppuun. Voisi tehdä jotakin semmoista, että noin kerkeä kasvaa loppuun, eikä mennä vaan tolleen. Toihan kasvaa ihan epätasaisesti, kun tekee tolle. Mutta näin muutenkin taitaa kasvaa jotenkin hyvin eriaikainen, en tiedä kyllä miksi, mutta... joo. Elikkäs tosiaan sitten mennään sisälle ja laitetaan noin sivuun. Mä mietin, että tähän voisi tehdä jonkunlaisen kaiteen, mutta sitä ennen mun pitää vähän ottaa tosta pois, koska... Tohon ei saa mitenkään järkästä. Oho, me putosi sinne ja menetin melkein mun rakkaan sydämeni. Mutta enpä menettänyt. Okei. Ja tosiaan, mietin siinä sitten, että tällasi pullo, joo. On siinä. Sitten mie etin tuolta fensee. Mut mä löysin sitä ennen vähän niinku... Okei, siinä on fense. Mä mietin, että mä tarvin puuta. Mut sit mä tajusin, että mitä mennä nukkumaan. Jes, näin alkaakin. Viiden viimeinen päivä 13. Epäonnen päivä. Mutta oliko tää mulle epäonnen päivä vai oliko tää mulle onnen päivä? Eipä sitä taiteta tietääkään, oliko tää mulle onnen vai epäonnen päivä. Eli... Menin hakkaamaan tosiaan vähän puuta. Ja kun mä hakkasin tätä puuta tosiaan tässä nyt niin kuin kivasti näin, niin kuin joo. Niin päätin sitten, että mä kerisisin tuosta myös noita lehtiä, koska niitä tulee tarvittamaan aina. Ja kivasti oli noin pinkkejä lehtiä tuossa. En tiedä miksi. Mä sen sijois kohta myös Serena Seasons modin tänne. Mut sen mä otin aika nopeasti pois login vuoksi. Mutta mä kiipesin tuonne puun päälle. Ja tein tommosen taktisemman jutun. Miks mä en vaan ottanut keritsimiltä jotakin pois? Mun kodilla ei ole vieläkään kattoo, se häiritsee vaan niin paljon. Mutta... Onko se nyt se asia, mitä me tässä katsotaan? Eli siis... Mä asetin mun kodin tonne kellariin. Mä en ensikin ajatellut tuota, että se on noin matalalla. Oh
onpa outoa, mutta tunsin minun kissani hänen, kun se käveli tuosta mua ohitseni. Mutta tässä kohtaa tosiaan mietin tätä aitaa, jolla mä voin tehdä sitten ton. Mulla oli jo visiona, että mitä aitaa meikäläinen tulee käyttämään. Ja mä katsoin tässä vaan, että tuossa on. Niin odotin, että se olisi tosiaan se oikea aita, mutta se ei meinaa tulla, kunnes se tuli äkkiä. Mutta sitten mä tajusin, että mä olin vahingostanut mistakin. Mä odotan uudelleen, että se tulee sieltä. Nyt se ei tullutkaan. Vaan se tulee sieltä nyt. Ja näin on tehty aitaa. Ehkä vähän liikaakin. Mutta mä olin menossa ulos, kun mä muistin, että eikö niin, mä en teistä alun perin tähänkin. Joo, siitä oli oikein kivan näköinen. Tykkäsin tosi paljon. Niin haluatteko te tietää, mitä mie teen näitä videoita tehdessä? Niin kuin tällä hetkellä tässä videossa, kun mie tätä teille kuvasin ja pelasin tätä, niin haluatteko te tietää, mitä mä tein? No, mä en saa teiltä vastausta nyt niin kuin tähän edittiin, joten kyllä, minä vastaan teille, vaikka ette välttämättä sitä edes kysyneet. Mutta se vetän ne vaikka, että minä kysyin sitä. Joo, no niin. Eli katson tosiaan Novan videoita tässä samalla, joten siis kuuntelen niitä, koska niitä voi kuunnellakin. Toki mä en katsonut mainoksia. Muistakaa te katsoa mainokset, kun mun videoihin saa mainokset sitten tosiaan 100 tilaajan kuluttua. Joo. Kyllä siihen tarvii jotakin muutakin. Ehkä ei kuitenkaan vielä 100 tilaajan kuluttua niitä. Elikäs tosiaan siis, ollaan menossa tosiaan mitä ilmeisemmin tekee tämmösiä pieniä diitteilejä tänne. Näin tosi kivalta näytti mun mielestä laittaa tommoset, kun ne vehnät kasvaa, niin siitä tulee vielä semmonen kivempi. Ja meinasin tässä edes sen mistakein. Voi kauhean haukitystä. Me kuvaan tosiaan siis tätä kello 21.57. Ei ole vielä puolivälissä tätä äänitystä. Okei, joo, ihan sama ei mennä nyt tohon. Elikäs. Mie tässä taas häärä jotakin koristeluita tähän pihalle. Oliks mä... Ah, ei, en mä laittanutkaan. Mutta ehkä joskus pitäis laajentaa tuota farmialuetta. Se on aika pieni vielä. Mä en oo tehnyt vielä toisia rakennuksia. Ja tuohon ehkä sopis tuohon avoimeen kohtaan semmonen joku, tiettekö te, semmonen navettarakennus tai semmonen, se on jotenkin kiva. Mä tosiaan, on vaikea selostaa tätä videoa, kun me en ikinä tiedä, kun me aika lailla häärään yhdessä kohtaa. Ehkä noita, ei älä oikein, mie oikeesti varmaan sanot ihan liikaa. Meissä on jotakin viinitarhan pitäjiä. Imisin nyt tuohon kohta, what? Okei, niin. Ehkä näitä videoita pitäisi leikkaa vielä enemmän, koska mun mielestä tää sarja on mennyt aika tylsäksi nyt. Se kun mä en tee mitään, toi on toi sama alue, jota mä junnaan. Että ehkä pitäisi tehdä jotakin uutta. Mut kyllä mä tässä jotakin uutta tein sentään, eli tuon alueen tohon. Mutta se ei jäänyt tähän. Nimittäin myöhemmin tässä jaksossa mä tuun tekemään jotain muutakin tuohon. Et se ei jäänyt tohon. Älä laita sitä. Ei, mä olin ihan pakko vissiin. Mulla on joku addiktio näihin. Nää näyttää kivalta. Tulee semmonen farmitunnelma. Noin. Tosi kiva. Sitten tosiaan... Miks mie leikkaan näitä niin vähän oikeesti? Miten jälkeenpäin niinku editis kaduttaa ja mä mietin vähän tässä, että mie leikkaan näitä liian vähän. Ehkä leikataan joskus vähän enemmän. Tästä miehän editoija, joka editoi nää videot. Totta kai se olisi ehkä vähän järkevämpi asia, mutta... Ainakin toistaiseksi mietikkä editoida. Oho, taas putos porokkana lampalta, mutta se otti aika nopeeta pois onneksi. En siis en mä tiedä haittasko se mitään, mutta... Tein tämmönen hauska juttu, minkä mä laitoin tähän videoon, tämmönen kiva porukka. Joo. Sitten mä päätin, että mä laitan tähän näitä.
Okei. Ja me ollaan nyt siinä tilanteessa, että mie en tiennyt miten. Ihmeessä mä laitan noihin tolppiin jotain. Niinku mä siis halunnut, mutta joten tässä kohtaa me mennään kotiin. Ja mitä ilmeisemmin mietin, että voisiko tehdä niitä lisää, mutta sillä matkalla minä löysin kaikenlaista muuta craftattavaa. Eli mie toihin tosiaan tortseja ja älkää kysykö miksi mä tein niitä vai... Mä tein niitä 3. En mies tiedä miksi mä en edes tiennyt mitä noi oli. Mä vaan tein niitä 3, koska miksi ei. Ja mä tiedä, kun se sopinut tuohon. Voi kauheeta, mie... Se on semmoista älykäs olen tässä. Sitten... Mie laitan tuohon tosiaan yhden kans vissiin, joo. Okei, okay, joo. Ne videot on tosi kiva selostaa. Sitten mie koitin pääseks nyt läpi ja siitähän mentiin läpi. Okei. Okay. Mie mietin, mihinkä mie vielä tämän yhden kerkeisiin laittaa. Ei siihen. Totta kai siihen. Siinä on niin hyvä kohta sille. Ja taas. Ja nyt jos mä säästäisin nää. Jos mä tekisin näistä vielä siidei, niin... Ja mitä mietin, koska mä en jaksa sen. Okei, siis niinku jälkeenpäin niinku, okei, okay, ja sitten mä laitan tosiaan tohon noin. Sitten mä vähän taas harvestasin, nyt pitäis antaa noiden kanssa vaan loppuun joskus, jopa. Ehkä ne ei tykkää siitä, että mä annan teolla kasvamatta loppuun. Joo. Ja ei. Pitäisikö mä jotenkin, jotain mun pitää tehdä tuolle mun addiktiolle? Tulee ylhäälläkin. Eiköhän niitä ole ihan tarpeeksi laitettu. Okei, ja nyt mä menen tosiaan kotiin. Ja nytkö me katsotaan tutoriaali. Jäi tässä välissä, että jäi tässä tämmönen free to speak kohta. Ei kun ei jäänytkään. Höh. Mie leikkasin sen. Ja siis tosiaan mie katsoin tutoriaalin ja asetin tuohon roikkuun noita kyseisiä siemeniä, mitä tuossa mun inventoryssä taas on. Niitä istutin tosiaan. Ja sitten nyt mä menin tekemään lisää. Niitä mä katsoin, että miten niitä tehdään. Kyllä, joo. Tässä mä myös etin, että olisiko täällä jotakin muuta. Ei, mä menin taas ohi sen, mitä mä etin oikeesti. Mä löysin tommosen. Mä päätin, että mikä siinä mä, miksikö minä en tekisi tuollesi. Joten mä tein niitä. Niinku, kyllä. Joo, mä tein niitä. Oikeasti niinku... Kuinka pitkä mä selaan näitä? Mä en edes leikkaa tätä videoa. Niinku... Why? Niinku... Leikkuilla tai ikku niin joo, tää on se kohta, missä mulle tarttu kaikkea muuta mukaan tuolta matkalta. Kun mie etsin vain yhtä asiaa. Ja mä menin taas ohi. Se olikin tossa. Mie tiesin, että päivä vaihtuu jälleen, koska tuolla oli pimeää. Ja ei oo mitään jatkaa mennä ulos, mutta itse asiassa mitä? Mä löysin, mulla oli vielä yksi tommonen, mutta sitä ennen me mennään. Mitä minä nukkumaan? Venaa, katon tutoriaali. Joo, katsoin tutoriaali. Tämmöisessä ei ollut tutoriaali, mutta päivä 14. Ai että, epäonnenpäivästä on selvitty, jos oli aika epäonnenpäivä, koska noi kriipit oikeasti niinku ei hemuli. Joo. No niin. Elikäs. Mie tosiaan leikkasin keritsimillä tuota lehtiä tässä taas pois, että voisitte tehdä niissä jotain kivaa. Ja noin, joo, me saatiin nyt kerätty puuta, jotta me voidaan tehdä lisää noita ihmeen tolppia mun tarhalle, niin ehkä pitäisi joskus siirtää noin kaikki puskat vaan sinne silleen ihan vaan suosiolla. Ja sitten kun ei maistuisi oikeassa elämässä pahalta, niin en tiedä, et... Niin. Eli... Mie tosiaan tein tosta
noin kiva. Nämä biisit on hyviä, mitä mä oon valkannut tänne. Tosi semmosia farmibiisejä. Tääkin on Stardew-vallista, eli pelissä, jonka pohjimmainen tarkoitushan siis on vain farmaaminen. Ei mikään muu. Mutta tosiaan siis mä vältin tuossa, että mun tarvitsisi editoida tuota kohtaa. Se on puhumalla silleen putken, ettei tuu semmoista hiljaista hetkeä, että mun tarvii tehdä siihen semmoista ulos, niinku zoomautua juttu, että se menee ulos zoomautuen. Kyllä varmaan tiedät, mitä tarkoitan, mutta tässä kohtaa mä tosiaan tein noita tolppia tuohon. Okei. Ja sitten mä laitoin niihin noin. Musta toi näytti kivalta. Joten toi oikeesti näytti tosi kivalta, että mä tein ton. Koska miksi ei? Se menee tosiaan tuohon nyt. Oho, mulla meni. Lapi oli eräällä. Okei, toi oli aika jännä. Joo, mulla meni se lapio. Rikki. Mua näyttää mua kiinnostaa, miltä toi nähtää tossa voiceoveri ääniraidasta. Me ei sanoa, että miten kädekoiselta. Mutta siis, joka tapauksessa me mentiin takas tonne, että me voidaan tehdä tommonen polku, joka niinku yhdistyy tohon toiseen, mutta sitten me päätin, että tehdään tostakin tolleen. Sitten tulee tosi kivaan näköinen ja silleen. Sitten me päätin, noihin kohtiin voisi laittaa. Ja noin, että me voidaan jatkaa sitä tarhaa. Joo. Mie en tiedä, mitä mä ajattelin tuon asian kanssa, mutta hetkinen. Hetkinen, mä tein ison virheen. Toi on epäsymmetrinen. Miksi mä en huomannut tätä tuossa videossa oikeesti? Apua. Kattokaa tota. Joo. Nyt ketuttaa jälkeenpäin hetkinen. Ehkä toivoo elää. Mietin vähän noita mulla esikisiemeni. Mutta mä en tehnyt kai mitään. Niin jo, missä otin tuonne tuota vehnää. Vaan sen takia, koska miksi ei. Eikä mie tuota vettä mietin jonkun paikan, mihin mie voin istuttaa vähän mansikoita. Vissii jo. Mie en löytänyt sitä kohtaa niinku oikeesti. Älä mee taas. Ne on kasvanut. Okei. Hei, noi on taas kasvanut noi. Ehkä me voitais vähän hellittää jopa noiden marjojen kanssa leikkimistä. Ja me ollaan jo päivässä 14, eikä me olla tehty kunnollista farmiikkaa vielä. Meistä ei tullut farmareita. Niinpä. Sitä minäkin. Eihän meistä farmareita tullutkaan. No niin, eli... Tosiaan. Miksi toi muutu keltaiseksi? Okei, joo, mä en tiedä, miksi toi muutu keltaiseksi. Toi mun voice overin raitahomma tai joku toi. Mutta tosiaan nyt me vältit auringonkukkafarmi. Niin, auringonkukkafarmi kuulostaa todella hyvältä idealta. Joten sitten mä menin tonne ja päätin, että mie rajaan ton tilan sille, että mä laitan tohon auringonkukkia. Joo. Siis miksipäs ei. Mie päätin, että mie laitan... Se näytti kivalta, joten mä jätin sen siihen. Ihan turhaa tasotin tuon alueen ja täytin senkin noilla pöpötyksillä. Ja noin ollaan. Mulle jäi yksi ylimääräinen, mua häiritsee se. Mut sit mä mietin, mihinkähän mä laittasin ton yhden ylimääräisen. Voi. Taas tämä tuu farmarin pahin asia. Joo. Joppe juu. Siihen se sopii, joten mä jätin sen siihen. Katoittiin kartassa, että miltä toi näyttää, ja sehän näytti aika kivalta toi mun farmi. Tommonen... Vaan tonne yhteen suuntaan. Siinä on niinku tietty kaava, että millä alueella se muutenkin menee. Niinku tonne... Jos huomaatte sen. Mutta ehkä se tulee... Joskus muuttumaan toi tilanne. Mun farmini ei näytä oikein... Kovin isolta tai mitenkään kovin erityisen kivalta. Ehkä sitä voisi jossakin
ehkäpä päivä 15 jotenkin parannella tota asiaa. Ja nyt me saatiin tehty mason teiboli. Ja ai, että kun toi tuntui kivalta tehty mason teiboli. Kattokaa, mä niin ylpeä siitä. Mie ajattelin, että mie laitan sinne kiveä. Mie testasin kaikenlaisia materiaaleja ja sitten mä löysin, että tota voi laittaa. Mut sit. Mie mietin, että mukulakivi. Ja se mie selasin tuota, että tuollahan on paljon kaikenlaista. Et mikä olisi kiva kattomateriaali? Kyllä. Kattomateriaali. Päivä 14 ja me saadaan meidän talon katto. Miettikääpä sitä, katsoja, että me saadaan myydän talon vihdoin ja viemen katto. Huuhuu. Okei, joo, toi oli ehkä vähän puskista, mutta joo, me saadaan vihdoinkin meidän talon katto. Huuhuu. Okei. Rauhoitutaanpas nyt. Ja mietin sen tuossa tutkin asiaa, että mitähän siellä olisi. Sitten mä löysin, että mikä olisi semmonen kiva materiaali. Enkä mä löytänytkään. Mä tein sen jo sen materiaalin. Ja nyt mä siin tosiaan ajattelin, että mä tein noita slabbeja tohon katon reunaan. Tai silleen jotakin semmoista vois tehdä. Ja nyt mä ollaan jo tehty katto. Mä en tiedä, mihin mä käytin noita tammilaattoja tossa. Se vaan näytti oikeastaan ihan kivalta. Toi mun tapa tehdä katto, se näytti vähän kivalta. Mä mietin, miten mä tässä savupiippu kohdan nyt. Mä mietin, että en savupiippu kohdan voisi tehdä tolleen. Et se on vaan tommonen reunas. Se talon katto on huoma kesken. Mutta tosiaan. Mä mietin, onko toi keskellä vai teikö mä nyt epäonnistuneen asian. Oota, minähän mietin sitten. Eiku niin, se talon katto tulee tolleen niinku harjakattomaan ja se sit taas tossa kohtaa. Et se niinku se tietynlainen muoto lähtee tosta katosta. Enkä me pudonnut sen savupiippuun jossakin kohtaa. Oli pakko katsoa keskellä, että miltä se näyttää. Se näytti ihan kivalta, mutta se on vielä keske. Me ei saatu katsoa valmiiksi vieläkään. Ei vieläkään. Niinku oikeesti. No, ei haittaa. Mutta me tosiaan testattiin obsidianille ihan vau, että paljon obsidianillekin pystyy tehdä tuolla juttuja. Okei. Kohtutaanpas mietessä siinä kaikenlaisia asioita tässä ja mietitkö, kuinka paljon mulla on vielä jäljellä tätä 32 minuuttia. En tiedä, onko me enää voi soveri tehdä, mutta pakko jaksaa tehdä loppupuolella jo lopussa. Eli no, joka tapauksessa me mietin, että pystyykö me tehdä muita pöytiä. No, mie tosiaan tässä sitten testailin, että mitä pöytiä pystyisi tehdä. Ja tinkering tableia en pystynyt tekemään. Sitten mä mietin, että esimerkiksi ton pöydän voisi tehdä vielä. Että siihen mulla olisi vaan materiaalit. Enkä ajatellut asiaa ennen. Ja me saisi uusia reseptejä, mitä ilmeisemmin. Jos kamella lisäsin modeja teidän tietämättä tähän sarjaan vähän enemmänkin kuin ne näkyvät modit. Juu. Ja sitten tosiaan mie hakasin tätä koivupuuta, koska mie haluan tehdä sen pöydän, sen loom tablein vielä tässä jaksossa. Silloin voi tehdä kaikenlaisia kivoja juttuja villasta. Ja se mun mielestä jotenkin oli tosi kivan näköinen, joten miksi mä tekisin sitä. Sitten mie testasin, että mitä jos mie noita koivunlehtiä kerään, että ne muut uransiksi mun inventoryksessä. Okei. Eli menin tosiaan takas kotiin. Ja se oli oranssi, mut sit se sopii jotenkin tohon viinitarhan reunoille. Joten mietin sen silleen. Ja lähdin takas kotiin iloisesti käppäillen. Juppiu.
Eli me jäi tosiaan iloisesti kotiin käppäilemään ja sitten me ajattelin, että me laitetaan tuonne sisällekin tolleen noita kivasti noita lehtisiä, että joo. Oh. Sitten se näytti vähän oudolta, että mä tein noin. On niin kaksimielinen varmaan, mutta ei joka tapauksessa mietitä sitä asiaa. Sitten mä löysin tommosen, mikä? Keval. En mie tiiä. Joo, eli tosiaan sitten mä päätin, että nythän me ei pysty tehdä sen, mutta tästä aina mun pitää kuoria. Noi puut. Joten mä kuorin ne. Aika kurkkuun kerään räkää on. No. Tosiaan menin tonne noin ja sitten aloin vähän sen. Katsoin, että mikäs toi on toi juttu, mitä me tehdään. Mä yritin muistaa sen päässä, että oliko se niin kun... Että okei, se tehdään noin. Mie tein valokuvan muistia, niin kuin opettaja sanoi, että joillekin on hyvä valokuvan muisti. Niin soit mun opettajalle. Katsot tätä videoa, niin mä en tiedä, mitä sä oot päätynyt tänne. Ja moi. Jos oot katsomassa tätä videoa, niin katso tätä videoa. Onne. Ja. Joka tapauksessa. Mie tosiaan tein vähän tällaisen loomtablein ja sitten mie olin mehän villaa ulkoa, koska mullahan ei ole villa. Noniin. Sitten mie katsoin tosiaan, että missä mun lammas on, jonka mie olen sanonut monta kertaa, että hän saa hyvän kodin mun farmilta jossain kohtaa. Sitten mie lähdin ja löysin ton lampan tuolta kävelemästä kohti luolan aukkoa. Apua. Sitten mä kävelin sinne. Ja mua pelotti, että se putoo tonne luolaan. No niin, ja sitten mulla oli tosiaan tota... Mie söin vähän tosta kreipiä, että mä voin juosta kotiin, koska pelottavat mobit apua. Voi kauhean, kun on pelottavia. Mutta hei, eiköhän tämä video alkaisi olla pikkuhiljaa tässä näin. Ja mä toivon, että piditte tästä videostakin tosi paljon. Ja siis tällä videolla me ehkä edistyttiin ton pöytäjutun kanssa aika paljonkin. Me tehtiin 2 pöytää, mutta toivottavasti piditte tästä videosta. Ja se oli tältä erää moikka. Ja muistakaa tilata ja tykätä. Ja tää sarja tulee tosiaan jatkumaan, että älkää pelätkö. Saan nyt nähdä jatkuuko sitä enää, mutta kuitenkin toivottavasti piditte. Ja se oli tältä erää. Moi moi ja seuraavaksi jatketaan päivän 15 parissa. Katsotaan mitä se tuo meille. Ja joka tapauksessa aika pitkät loppuspiikit on tehnyt, mutta juu, alkaa oppaamaan määrtymään ja moi moi.